juttu ei mene ihan oikein. Niin mä ajattelin, että sä sanot, että mä en kuitenkaan muista ihan tarkkaan, mitä tää yksikin on. Mä olen vielä vähistänyt vielä. Eilen siis meillä on Juhtiksella keikka Helsingissä. Siellä oli tämmönen, oliko pariskunta kenties? Mutta, no niin, hyvin alkaa. Siellä on kaksi ystävätärtä, jotka puhuivat. Ne kertoivat joka tapauksessa nähneensä sut aiemmin päivällä kaupungilla. Saas mä oikeastaan näin tätä juttua. Sokoksella ja Olli tiesi käyneensä eilen Sokoksella Helsingissä, joten asioitsi paikkaansa. Ja vitsi, kun mä olisin vähän varmemmalla pohjalla, että tämmöinen ihan makasta juttu. Toinen naisista sanoi, että joo, että hän muistaa tavanneensa Ollin Sokoksessa, että tämmöinen ei ole mielessä. Toinen nainen, jos mä jatkan tästä. Toinen nainen sanoi, että hän ystävättärensä kertoi nähneensä Olli Haaviston tuolle ja sanoi, että siinä vasta oli tyylikäs mies. Olli Haaviston tyylikäs mies! Nothing new. Tämä olisi jotenkin hämmästyttävä hiljaa, koska asia tietenkin itsestään selvää, että täällä on Rauma. Musta tuntuu, että sun kerran no niin, aina jännitys kasvaa. Siellä ihmisiä aina jostain sitten jännittää, kun mä pääsen spiikkaan. Joo, pidetään tämän seuraavan kappaleen aika jännityksessä, niin tämä on mun oma versio tästä, että tämä poikkeaa jonkun verran sitä alkuperäistä. Saattaa olla osittain kurkun tilanteenkin mukaan.